Tämä on Kaakkois-Suomen TE-live. Tervetuloa mukaan seuraamaan suoraa lähetystä. Ja pahoittelut kovasti tuosta viivästyneestä alusta. Tekniikka on täällä meillä ihmeellistä. Mutta tässä lähetyksessä puhumme yrityksistä ja työnantajista, jotka tarvitsevat lisää tekijöitä. Ja pohdimme, löytyisikö jo maahanmuuttaneiden työnhakijoiden avulla osa ratkaisua työvoimapulaan. Kuulemme myös kahden yrittäjän mietteitä siitä, ovatko monikansallisen työllistämisen edut suuremmat kuin sen mukanaan tuomat haasteet, siis jos asenteet ja tahtotila on molemmin puolin kohdallaan. Vieraana aiheesta keskustelemassa täällä studiossa meillä on yrittäjä Shaho Jaff, jolla on pitkä kokemus niin yrittäjätyönantajana kuin työskentelyssä maahanmuuttajien parissa. Voit osallistua lähetykseen keskustelupalstan kautta. Osallistu, kysy ja kommentoi. Me vastaamme joko myöhemmin tässä lähetyksessä tai kirjallisesti siellä chatissa. Siellä chatin puolella myös vastaamassa ovat TE-palveluiden yritysasiantuntijat. Eli nyt on oiva tilaisuus kysyä, jos mikä tässä aiheessa mietityttää. Kaikkiin kysymyksiin lopulta vastataan. Mutta nyt tervetuloa studioon yrittäjä, työnantaja, VegArtsin toimitusjohtaja Shaho Jaff. Kiitos paljon. Kiva, kun pääsit paikalle. Sinä olet itsekin maahan muuttanut. Minkälainen on ollut sinun polkusi Suomeen yrittäjäksi saakka ja osaksi suomalaista yhteiskuntaa? Loistavaa, opettavaa ja olen todella kiitollinen tästä mahdollisuuksia, että saada se mahdollisuus, että osallistua palvelijana tästä yhteiskunnassa. Onko tie ollut koko ajan hyvin helppo ja suoraan yrittäjäksi vai onko siinä ollut myöskin mutkia matkassa? Aina joka matka on mutkia, mutta kyllä olen pärjännyt. Sinun yrityksesi VegArts toimii muun muassa Kaakkois-Suomen alueella. Mitä se tarkemmin ottaen tekee tämä yritys? Yritykseni pääsääntöisesti tekee omakielistä työhönvalmennusta Kaakkois-Suomen alueella ja konsultti ja rekrytointi ympäri Suomessa ja lähiaikoina globaalinen. Ja paljonko teillä on henkilökuntaa tällä hetkellä ja kuinka monella kielellä siellä päivittäin puhutaan keskenään ja palvelua on tarjolla? Tällä hetkellä meillä on palkallista noin 10 henkilöä ja palveluja tarjotaan 20 kielillä ja lähiaikoina tavoitteena on, että laajennetään ja ollaan 50 kielillä. No jopas. Kun sinä olet toiminut kauan yrittäjien ja maahanmuuttajien parissa, niin mitkä ovat mielestäsi tärkeimmät ensiaskeleet yrittäjälle, jos hänen yrityksensä kasvu tarvitsee lisää työvoimaa ja hän on itse halukas ja valmis palkkaamaan jo myös muualta Suomeen tulleita työntekijöitä? Kommunikaatiotaidot. Kommunikaatiotaidon avulla pystyn yhdistämään kaikkien talentit ympäri maailmassa ja käytetään kaikkien vapaa-työpaikkoja myös ympäri maailmassa. Se tarkoittaa, että välttämättä Suomessa tarvitaan kommunikaatiotaidot. Eli keskinäinen kommunikaatio tulisi molemmin puolin olla parempi mielestäsi? Kyllä. Meillähän on Kaakkois-Suomen alueella, tai meillä oli toukokuun lopussa, noin 1922 avointa työpaikkaa. Sekä samaan aikaan meillä oli 3439 ei-kantasuomalaista työnhakijaa. Noissa luvuissa on siis paljon kohtaantopotentiaalia. Miksi sinun mielestäsi ja kokemuksesi perusteella kysyntä ja tarjonta eivät tässä asiassa aina kohtaa? Palaan takaisin siihen, että kommunikaation puuttuen liittyvät asiat. Koska jos minä en ymmärtää sinut ja sinä et ymmärtää minut, miten me voimme kohdata? Eli se ei onnistu. Parantamassa kommunikaatiotaidot, se tulee helpompi meille kaikille. Eli kysymyksessä ei ole mielestäsi asenneongelma, vai onko? En voi sanoa, en voi ulkoista se asenne. Kyllä on myös, mutta pääongelma on se kommunikaatiotaidot. Eli kysymyksessä edut ovat kuitenkin sitten yrittäjän näkökulmasta suuremmat kuin ne haasteet tai haitat. Kyllä.
Usein kuulee, että huoli arjen sujumisesta työpaikalla ei kantasuomalaisten työntekijöiden mukaan tullessa on suuri. Onko tämä huoli mielestäsi perusteltua? Ei ole perusteltua. Voitko hieman jatkaa tai avata, miksi ei ole? Koska niin kuin sanottiin, pieni kommunikaatiotaidon mukaan, jos alkukommunikaatio oli, me tutustutaan ja annetaan ihmisille se tila, ja ihmiset itse on kommunikatiivinen eläimiä. Me ollaan ihmiset, ja sen takia meillä on kielitaito ja kommunikaatiotaito. Jos käytetään yhdessä, kyllä, se tulee ymmärrys meidän keskenä, ja ymmärryksen jälkeen kaikki asiat sujuu helpompi meidän kesken. Onko meillä Suomessa mielestäsi usein tyyli, että haetaan niin kutsuttua valmispakettia työntekijäksi ja ei ihan uskalleta lähteä sinne tuntemattomille vesille seilailemaan? Valitettavasti se on totta. Pysytään omissa ympyröissä, niin kaikki on tuttua. Ja toinen kysymys suomalaisesta yrittäjäluonteesta. Onko se mielestäsi liian varovainen ja aina pahimpaan varautuva, eli tyyppiä pessimisti ei pety? En osaa sanoa, että pelkkä suomalaisyrittäjä, se on globaalinen. Nykypäivä kaikki on enemmän varovainen, ja suomalaisyrittäjä kannattaa olla enemmän varovainen, koska meidän laki suojaa enemmän työntekijää kuin työnantaja. Hyvä. Mennään tässä vaiheessa Etelä-Karjalan Parikkalaan piipahtamaan ja kuulemaan ihan arjen esimerkin kautta Parikkalan pikapullan yrittäjä Jouni Heltimoisen mietteitä ja kokemuksia uusien työntekijöidensä Nadia ja Vitali Henselmanin kanssa. Изначально приехали в Окуниеме год 14 месяцев назад. Жили там изначально до августа месяца, потом перебрались в Кесалахти. В Кесалахти ребенок пошел в школу, в садик, а мы пошли в Концанописто Ките евангелическое училище. Подучились там немножко финскому, но ничего не получилось у нас с финским. И поступило нам предложение на работу в Париккала Пикапулла в декабре месяце 22 года. И 6 января мы уже вышли на работу Пикапулла. На пекарне у нас опыта работы как такого не было, но был опыт работы, связанный, можно сказать, что и с пекарней. Работали поварами в Украине на протяжении больше 10 лет. Тяжело было это и с языком, с Пикапуллой не тяжело. Но, слава богу, коллектив поддается дрессировке и учит украинский язык. Можно было бы желание, конечно. Во всяком случае, на сезон по-любому можно найти работу. Да. Главное, чтобы было желание, а не сидеть и ждать, когда тебе заплатят пособие. Да. Как бы хотим пожелать нашим украинцам, да, найти работу. Наших много без работы, которых сидят, найти такую же работу, как у нас, и с зарплатой хорошей, чтобы была. Директор, чтобы был. Коллектив, чтобы тоже поддавался дрессировке, учил украинский язык, потому что нам сильно тяжело с финским. Ну а так, в принципе, все хорошо. Всем удачи. Ну и чтобы закончилась война побыстрее у нас. Да. И многих, я думаю, что вернутся все-таки в Украину. Tuossa alkoi ehkä 7 vuotta sitten todella isot vaikeudet saada töihin motivoituneita hyviä ihmisiä, johtuen siitä, että meillä aika paljon tehdään yöllä töitä. Työ ei ole itsessään ei vaadi kauheata koulutusta, että joku kokki tai voi käydä tietysti leipomoalan ammattikoulu, mutta sekään ei ole välttämätöntä, että täällä opetetaan kyllä töihin. Ja sitten tietenkin kun tämä on pieni paikka, niin täältä ei vaan ole otettavissa niin helposti sitoutuvia ihmisiä töihin.
Eli nuorimmat ihmiset lähtee täältä, hyppää junaa ja lähtee etelään. Meillä on todella isoja vaikeuksia, mutta onneksi tänne nyt on sit muuttanut vähän niin kuin lähinnä Venäjältä aluksi, niin heitä saatiin muutamia. Ja sitten suomalaisia on saanut silleen, että on soittanut ihmisille kotiin, että voitko tulla töihin. Ja nyt sitten oli vuosi sitten suunnilleen, niin oli puhetta tuttavan kanssa, että Kesälähdelle on tullut pakolaisia Ukrainasta ja on kuullut, että näissä marjatiloilla on ollut niitä aikaisemminkin kesätöissä, että he on kovia tekemään töitä ja ovat motivoituneita ja tykkäävät niin kuin Suomesta muutenkin. Ja sitten talvella otin yhteyttä Kesälahden sinne pakolaiskeskukseen ja sitä kautta sitten kysyin, onko siellä leipomoalan ammattilaisia tai kokkeja, ja sitten oli kokkipariskunta saatiin meille töihin. Tämä kielitaitokysymyshän on niinku sellainen, se on sitten sama, että kun etsitään sitä suomalaisia työntekijöitä ja niitä kun ei löydy, niin se on sitten ongelmista ehkä pienin. Siinä mielessä, että me on niinku, etenkin nyt mitkä meille on tullut, niin ne on kyllä niin hyviä tyyppejä ja kovia tekemään töitä, että se kielitaito tavallaan tulee siellä sivussa sitten. Mie en kyllä kauheasti nähnyt mitään isoja haasteita siis näiden ihmisten palkkaamisessa. Mutta niin kuin sanoit, meillä on aikaisemmin ollut venäläisiä joitakin töissä ja joitakin thaimaalaisia. Me on hyvin tottunut siihen, että on erilaisia ihmisiä töissä. En nähnyt kyllä. Totta kai siis pankkitilien ja tällaisen sen aloituksessa, niin se vaatii sitä, että heidän kanssa keskustellaan kohtalaisen säännöllisesti, että heillä on asiat hyvin. Niin kuin jos puhutaan kotouttamisesta, niin vähän niin kuin sitä asiaa, että lapset saadaan päivähoitoon ja kouluun ja että miten järjestellään työvuorot, kun he on pariskunta, ettei sitten lapset jää yksin ja niin poispäin. Ja sitten, että heillä olisi kaikki hyvin täällä näin. Että kun nyt keskustellaan siitä, että tänne ei pitäisi tuoda kolmansista maista ihmisiä, niin minusta semmoinen on ihan turhaa keskustelua siinä mielessä, että pakkohan tänne on saada siis jotakin ihmisiä töihin, tekemään näitä ihan tavallisiakin töitä. Jos se tilanne on niinku yhtä vaikea kuin meillä, että se estää jo kasvua ja se, että saat tehtyä niin paljon tuotteita kuin asiakkaat ostossa, niin kyllähän silloin pitää tehdä kaikkensa, että saa ihmisiä töihin. Niin tässä tapauksessakin niin tämä oli oikeastaan ainut vaihtoehto. Tuolla Parikkalassakinhan kuultiin molempien tahoilta, että se kielitaito ja kielimuuri ei ole aina ihan helppo ylitettävä, mutta yrittäjän mielestä kuitenkin kokonaiskuvassa pieni ongelma. Mikä sinun kokemuksesi on tästä asiasta? Olen ihan täysin samaa mieltä. Kyllä se on pieni ongelma, jotka on helppo ylittää se ongelma. Kommunikaatiotaidon avuksille ja perehdyttämällä omalla äidinkielellään sitten syntyy se ymmärrys ja sen jälkeen opetus sujuu ihan helposti. Eli onko mielestäsi meillä vähän liian helppoa mennä sen kielitaidon tai taidottomuuden taakse piiloon, kun meistä kantasuomalaisistakaan kaikki ei ihan sitä inessiivi, elatiivi, ablatiivia oikein osaa käyttää. Ja kun kuitenkin Google Translatorit ja muut arkea helpottavat sovellukset on jo keksitty. Kyllä se on helppo, koska aivot aina etsi helpoin ratkaisus. Ja helpoin ratkaisus on, että tämä ei ole minun juttu, helpoin mennään sen taakse. Mutta jos minä yritän kehittää oma taidot, oma kommunikaatiotaidot, ja sinä työnantajana yrität kehittää oma kommunikaatiotaidot, niin lyhyt aikan sisällä meillä kaikki onnistuu ja sujuu loistavasti. Eli tulemme sinne kuuluisaan puolitiehen vastaan. Kyllä. Jos siis yritys tarvitsee tekeviä käsiä ja jalkoja, ovatko mielestäsi nämä kielitaito-ongelmat ratkaistavissa esimerkiksi sen omakielisen perehdytyksen kautta, johon jo viittasit?
Kyllä. Omakielinen työhön, omakielinen perehdytys sekä suomen selkokielinen materiaalit. Paljon yritykset, heillä ei ole edes selkokielimateriaalit. Sitä meidän pitää antaa huomio ja kehittää tuo puoli ja varmistaa, että se ymmärrys tapahtuu. Koska se prosessi meidän aivoista menee ensin ymmärrys, sitten opetus. Jos aloitetaan heti opetusta, ilman ymmärrystä ei vie mihinkään. Eli hauki on kala, hauki on kala, hauki on kala. Mikä se hauki loppujen lopuksi on? No Parikkalassa tämä, ja varmaan muuallakin, monessa muussakin yrityksessä, tämä asia on hoidettu kuntoon niin sanotun kummityöntekijän avulla. Eli jo kauan yrityksessä työskennelleen työntekijän kautta on löydetty yhteinen kieli ja perehdytys ja muun muassa työturvallisuusasiat on saatu sitä kautta kuntoon. Kyllä, on nähtävillä. No kuinka paljon sinun mielestäsi hyvä motivaatio, reipas asenne ja iloiset silmät itse työn tekemiseen sekä hyvä molemminpuolinen tahtotila voi korvata tuon kielitaidon puutteellisuutta? Yli 90%, koska työntekon kautta kielen opetus on ihan helppo ja yksinkertainen juttu jokaisille meille ihmisille. Jokaiselle oma kykynsä mukaan. Kiitos Saho. Kiitos. Nyt siirrymme tuonne Kymenlaakson puolelle, itse asiassa Kotkaan, ja siellä tapaamme yrittäjä, ravintoloitsija Niina Utterin Ennet Ventistä. Niinan ravintoloissa on jo kauan työskennellyt monikansallisia työntekijöitä, ja hän pitää heidän sitoutumistaan itse työhön yhtenä kasvun avaimena sekä yrityskulttuurinsa rikastuttajana. Kuulemme myös Niinan ravintola torissa kokkina työskentelevän Radvan kotoisemmin Radi Tarabin ajatuksia työstään ja työn tekemisestä Suomessa. Meillä tuli ensimmäisiä työharjoittelijoita, olisiko ollut joskus 5 vuotta, 6 vuotta sitten, ja totesi, että maahanmuuttajien ja monikansallisten ihmisten kanssa on ihana tehdä töitä, koska se tuo hirveän paljon sisältöä niin kuin omaa elämää ja siihen työyhteisöön. Mä saan elää niin kuin aika paljon sellaista iloisempaa elämää myös niin kuin työnantajan roolissa, että on niin mielenkiintoisia kohtaamisia, erilaisia kulttuureja ja kyllähän se työtahti on hyvin toisenlainen kuin ehkä meillä perisuomalaisilla, että kyllä sieltä se ahkeruus ja semmoinen tulee ja kunnioitus työtä kohtaa aika lailla eri tavalla kuin suomalaisessa kulttuurissa. Meille on tullut toki niin kuin ammattiopistojen kautta työharjoittelua ja mun mielestä paras palkinto työharjoittelusta on monta kertaa se, että sitten saa sen työpaikan ja jäädään töihin. Meidän maahanmuuttajataustaiset ihmiset on tullut meille hakemalla töihin, ihan hakemuksia laittamalla työharjoitteluiden kautta. Ja sitten tietenkin näiden ihmisten, ketkä mä oon saanut yritykseen töihin, niin sitten heidän tutut ja ovat kuulleet, että hei, hae sinne, että siellä on hyvä meininki ja näin. Kielihän on aina vaikea asia varmasti niin kuin sillä monikulttuurisellakin ihmisellä. Ensinnäkin suomalaista puhuu kauhean nopeasti, että eihän meitäkään hirveän helppoa ymmärtää, mutta ihmisillä, ketkä on tullut esimerkiksi nyt ukrainalaisista, jos puhutaan, niin ei ole välttämättä ollenkaan mitään yhteistä kieltä. Niin meillä on tosiaan niin kuin moninaisia kieliä meidän yrityksessä, että onneksi on ollut niitä ihmisiä, esimerkiksi venäläisiä, jotka pystyy sitten venäjän kieltä käyttämään, mutta ihan sitten Google Translator, niin äärimmäisen hyvä tapa kommunikoida. Ja sitten elekieli on aika semmoinen voimakas tapa ja tietenkin ravintola-alalla, kun on kysymys, että hyvin paljon pystyt näyttämään niin kuin sitä työtä ja muuta. Se on ollut ehkä semmoinen haaste, että mä pystyn sen työsopimuksen kertomaan työntekijälle. Että hyvin usein sit me tehdään niin, että olisiko mahdollista, että käytät tämän tulkilla tai otat selvää sun työoikeuksista ja sä saat niinku sen, että mitä se sopimus, mitä siinä sanotaan. Et se on ollut semmoinen haaste, miltä mä toki toivoisin niinku ehkä työnantajapuolelle pikkusen tukea. Sanotaan, että mun mielestä se
miksi ihmiset eivät palkkaisi monikulttuurisia ihmisiä, niin kysymys on mun mielestä se on suomalaisten vielä semmoinen yhteinen ongelma. Eli ei niin kuin ymmärretä sitä, että meillä on hyvin iso maapallo ja siellä meillä asuu todella paljon ihmisiä. Me ollaan aika pieni osa meidän kulttuuri, koko maailman kulttuureja. Ylipäätänsä se on semmoinen tietämättömyys, se ei ole rasismia, se ei ole ilkeyttä, vaan ja suomalainen ihminen on lähtökohtaisesti hyvin arka. Mun mielestä se on se, mutta meidän pitäisi nähdä tämä enemmän niin kuin voimavarana. Kasvun avaimia on aina se, että sulla on upeat ihmiset ympärillä. Ja kyllä meidän kasvun avain on varsinkin korona-ajan jälkeen ollut se, että meillä on työntekijöitä, jotka on hyvin sitoutuneita tähän yhteiseen tekemiseen ja meillä on yhteinen päämäärä ja se on niin kuin luoda kasvava yritys ja hyviä työpaikkoja ja hyvä meininki. Se, että sulla on oikeat ihmiset siellä tekemässä, niin se on ainut kasvuedellytys ja juurikin monikansallinen tämä meidän kulttuuriympäristö, missä toimitaan, niin kyllä se on ollut meidän kasvuedellytys ja meidän yritys on myös siitä saanut ison arvon ja mä koen, että se arvo on myös osa kasvua. Aloitin täällä töihin melkein 2 vuotta sitten heti kun avattu täällä paikka. Olin Niinan kanssa Vaukussa vuosi ennen kuin tämä paikka on avattu. Ja pikkuhiljaa mä opin vielä enemmän ja enemmän lisää tästä kulttuurista, ruoat, kulttuuria ja kaikki asiat, mitä täällä mä voin pärjää enemmän hyvin. Mä olen kokeillut kokkin töitä, eli esimerkiksi Turkissa, Syyriassa ja myös Kreikassa. Ja Niina kuuli minusta, että minä olen hyvä kokki, että mä teen kavereilta koko ajan ruoat ja ne kehuvat koko ajan mun ruoasta. Ja sen jälkeen Niina, kun päätä, että haluaa avata paikan, hän sanoi mulle, että mä haluan työntekijä, tuletko mulla täällä töihin, jos mä avaan. Mä sanoin hänelle, katsotaan, että kun avaat, sit soitat mulle ja sit me sovitaan. Sitten Niina tuli mulle ja me lähetti kahvilla, me puhuttiin, sovittiin kaikkia ja sitten me avattiin täällä ja mä aloitin. Ero on vähän tuo aika, mitä mä huomannut, että on tosi ero, että täällä 8 tuntia per päivä tai 40 tuntia per viikko. Ja esimerkiksi Syyriassa ei ole näin tai Turkissa ei ole näin, se on enemmän pidemmät päivät. Eli 12 tuntia, 11 tuntia, joskus 14 tuntia. Täällä Suomessa se on vähän lain mukaan, että ei saa tekee koko ajan tällaiset asiat. Mä haluan kysyä enemmän, kun mä en osaa tää lakin asiat ollenkaan. Ja aina mä kysyn Niinalta, mä kysyn kavereilta kaikki, mitä täällä pitäisi tehdä, mitä mun pitäisi tehdä täällä, koska mä en ymmärrä mitä. Kun olen lapsena, mä oon miettinyt, tai mun unelma oli, että mä haluan mennä johonkin paikkaan, missä ei ole ihmisiä. Ja missä ei ole niin kuuma, kun mun oma maa on tosi kuuma. Ja kun mä tulin täällä Suomeen, se oli ihan mulla surprise. Mä en miettinyt, tai alussa mä en tiedä mitä on Suomi. Sen jälkeen kun mä tulin Suomeen, se oli ihan kylmä ja ei ole paljon ihmisiä. Se oli mitä mä toivon oikeesti. Mä otan ilma sisään ja sen jälkeen mä hengitän hyvin ja mä sanon, ihana päivä. Shaho, onko yleistä, että ihan korkeasti koulutetutkin maahanmuuttaneet haluavat palata perusammatteihin täällä meillä? Mikä on sinun kokemuksesi? No, ei, että he haluavat, mutta se on helpoin keino, että päästään työpaikan. Itseni olen esimerkki siitä. Kun yritin päästä työpaikan Suomessa, minä hain keittiöapulainen paikka kristillisellä opistolla, missä minä yritin opiskella suomen kieltä. Ja siellä ei ollut edes koordinaattorin paikka auki tai olemassa. Päästin keittiöapulaisena, minulla oli esilinna, se todistus mukana. Ja riitti, että he tiesivät, että omistan pari ravintola. Sen jälkeen ei kestänyt kuin 11 kuukautta. Sen 11 kuukauden välillä minun sopimus muuttui 3 kertaa. Ja titteli lopullinen oli johtoryhmän jäsen ja kristillinen opiston koordinaattori.
Eli onko sinun mielestäsi työn tekemisen kulttuuri ja esimerkiksi tämä käsityöläisammattien osaamisen tai suorittavan työn arvostus ylipäätään täällä meillä erilainen kuin muualla? Valitettavasti se on noin, mutta ei vain Suomessa, osaan sanoa, että globaalinen on samalla tavalla. Eli identiteetti, arvostus ja yhteiskuntastatus määritellään hyvin pitkälle työn kautta. Oletko sitä mieltä? Valitettavasti kyllä. Onko sinun mielestäsi yrityksessä aina se ensimmäinen vierasmaalainen siellä kahvipöydässä se suurin ja korkein kynnys ja helpottuuko sitten monikansallinen työllistyminen tai työllistäminen sitten seuraavien kohdalla? Kyllä. Eli näin se mielestäsi on. Näin se meni. Ja kuten noissa molemmissa videoissa nähtiin, yrittäjän ja työntekijän oma asenne varmasti ratkaisee hyvin paljon. Kiitos heille molemmille kovasti. Nyt me siirrymme sitten Shahon kanssa noihin teidän lähettämiinne kysymyksiin, jos kaikki katselijat eivät ole pelästyneet viivästyneen alun takia pois linjoilta. No muun muassa täällä halutaan kysyä, miten sinun mielestäsi, kuinka paljon apua itse asiassa tarvitaan, jos työllistää maahanmuuttajien, jos ajatellaan lasten päivähoitoa, muuta perhettä, ylipäätänsä integroitumista suomalaiseen yhteiskuntaan, niin onko se sille työllistävälle työnantajalle iso rasite? En usko, että olla iso rasite. Ja siihen meillä on kaikenlaista apumateriaalit TE-toimiston kautta, muut tahojen kautta Suomessa, työkokeilun kautta. Meillä on kaikenlaista välineitä. Jos otetaan kaikki käyttöön ja kehitetään taas meidän kommunikaatiotaitoa, sitten se yhteiskunnan vastaanottavuus, jos kehitetään se kommunikaatiotaito, kehitetään samalla tavalla meidän vastaanottavuus. Ja sitten on helpompi maahanmuutaneille, että integroitua ja osallistua tähän yhteiskunnan. Koska tämä on mitä hekin haluavat. Ja ihan varmasti meillä on juuri tähän apuja, on niin TE-toimistoa kuin kunnan työntekijöitä, jotka opastavat tässä asiassa. Hyvin moni on täällä kysynyt työpaikkaa, mistä voi hakea työpaikkaa ja siihen on tuolla chatissa jo vastattukin niiden linkkien kautta, josta avoimet työpaikat löytyvät. Muistattehan, että chat on auki vielä 10 minuuttia lähetyksen jälkeenkin ja siellä keskustelua sitten voidaan jatkaa kirjallisena, joten vielä ehtii oikein hyvin mukaan. Shao, miksi sinun mielestäsi monikulttuurinen työllistäminen on meidän kaikkien etu? Se rikaistuttaa. Se monikulttuurin rikaistuttaa. Ja se kehittää oma taidot, oma tiimin taidot. Meidän tiimissä on virolaiset, venäläiset, ukrainalaiset, somalilaiset, minä, englantilaiset taustalla, indialaiset taustalla. Ja mitä meille on annettava, se on se yhdistelmä. Tämä on monikulttuurisuus. Kiitos Shao oikein paljon keskustelusta ja kiitos kattavista vastauksista. Kiitos teillekin. Kiitos paljon. Monikansalliseen työllistämiseen ja siihen liittyviin kysymyksiin saat neuvoja ja opastusta TE-palvelujen yritysasiantuntijoilta sekä Work in Finland yrittäjille tarkoitetun neuvontalinjan kautta. Heille yhteystiedot näkyvät nyt ruudulla sekä löydät ne sieltä chat-kentästä. Täällä Kaakkois-Suomessa myös kaupunkien kehitysyhtiöt Kinno, Kursor, Virma ja Kehy auttavat mielellään. Joten ota yhteyttä, älä jää yksin pohtimaan. Neuvoja ja apuja löytyy kyllä. Uusi ulottuvuus voi tosiaan olla uusi mahdollisuus. Tässä oli Littin live-osuutemme. Tällä kertaa pahoittelut
vielä tuosta myöhäisestä alusta, joka johtui teknisistä ongelmista. Mutta kiitos kaikille, jotka jaksoitte odottaa, ja kiitos keskusteluun osallistujille. Kiitos Parikkalan pikapullan ihanille pullantuoksuisille leipureille ja Kotkaan ravintola Torin koko iloiselle väelle. Pitäkää huoli ja nähdään ensi kerralla. Heippa!